Tervetuloa Riippuvuudesta raittiuteen podcastiin. Mun nimi on Susanna Ahvalo. Tässä podissa ei tarkastella riippuvuutta sairautena, vaan sen juurisyitä. Kipua ja haastavuutta sekä täyttymättömiä tarpeita. Uhriutumisen aika on nyt ohi ja on aika ottaa vastuu, tiedostaen, hyväksyen sekä lempeästi. Jos oot kokenut itseriippuvuuden, oot riippuvaisen läheinen tai pohdit sun omaa suhdetta haitallisiin tapoihin, tää podcast on just sulle. Et oo yksin. Toipuminen on mahdollista. Saat kaiken hyvän arvonen. Tervetuloa Riippuvuudesta raittiuteen uuteen podcast-jakson pariin. Tänään meillä on aiheena toipuminen, mitä se on. Eli toipumiseen liittyvä kaikki näkymätön työ, näkymätön tekeminen, oleminen, näin edespäin. Mitä kaikkia pieniä juttuja toipuminen oikein pitää sisällään? Ja tämän jakson ajatus lähti siitä, että mä kuulen oikeasti niin monesti mun asiakkailta ja muutenkin toipujilta, että mä menen taaksepäin mun toipumisessa, mä taannun, ei tapahdu mitään, mä en mene ollenkaan eteenpäin. Niin tämä on sellainen myytti, jonka mä haluan nyt tässä jaksossa sitten taklata. Eli muutosta tapahtuu koko ajan, ja se ei aina tarkoita sitä, että me otetaan sellaisia jumalattoman isoja harppauksia, jotain sellaisia jättiläisoivalluksia, vaan yleensäkin ne on sellaisia miniskidi-juttuja, jotka sitten yhdessä saa aikaan sen toipumisen. Ja sitten me monesti odotetaan, että toipuminen tapahtuu hetkessä, ja Dalai Lamahan sanoo, että omaa edistymistä olisi hyvä tsekata aina 7 vuoden välein. Niin jos sä nyt vaikka odottaisit sen, että sä kuukauden välein tai vaikka jopa vuoden välein katot sitä, että mitenkä paljon sä oot mennyt eteenpäin, mitä kaikkea on tapahtunut, niin sä saatat saada uudenlaista näkökulmaa ja vähän lisäperspektiiviä siihen, että mistä toipumisessa on kysymys. Ja monesti me luullaan, että me ollaan jumissa, me jäkitetään jossain vaikeissa tunteissa ja ajatuksissa, mutta itse asiassa siellä meidän sisällä, meidän mielessä tapahtuukin ihan tosi paljon. Eli toipumiseen liittyy paljon sellaisia asioita, joita kukaan ei näe ulospäin, ja sä et välttämättä huomaa niitä edes itse. Se ei näy kuvissa, se ei näy somepostauksissa, se ei näy päivissä, se ei näy ylipäätään ulospäin. Mutta itse asiassa just nämä miniskidi-jutut on niitä tärkeimpiä. Se on sellaista niin kuin ruohonjuuritason duunia, ruohonjuuritason muutoksia, jotka tekee yhdessä toipumuksen. Ja tässä podissa mä tuun listaamaan 7 sellaista, mitkä mulle nyt tässä ensimmäisenä tuli mieleen ja vahviten tuli mieleen. Eli tässä on mukana mun omia oivalluksia sekä omalta taipaleelta että asiakastyöstä. Ja tämän kaiken takana on tietysti vahva tieteelliseen näyttöön, vertaisarvioituun näyttöön perustuva tutkimus. Okei, lähdetään liikenteeseen. Ensimmäisenä on hermoston työ, eli meidän keho alkaa oppia pikkuhiljaa, että joka ikiseen ärsykkeeseen ei tarvitse reagoida heti. Eli ärsykkeet on sellaisia asioita, jotka aktivoi meillä kenties jonkun tunteen, kehollisen tuntemuksen. Ja puhutaan myös tällaisista kuin triggereistä, eli ärsykkeet, triggerit. Ja pikkuhiljaa meidän reaktiot näihin ärsykkeisiin alkaa laimentua ja ne alkaa pehmentyä. Esimerkiksi tällainen, että on sellainen tilanne, missä sua ärsyttää ja sitten sä huomaat, että sä et räjähdäkään sellaisessa tilanteessa. Voi olla, että sulla syke nousee, sä huomaat sen, sä huomaat kaiken sen, mitä sun kehossa tapahtuu. Kenties hengitys tulee vähän pinnalliseksi. Voi olla, että vähän alkaa hiostuttaa kainaloissa, mutta sä pysyt siinä tilanteessa. Ja voi olla, että se on esimerkiksi tällainen, että sä saat ikävän viestin jostain, mutta sun ensimmäinen reaktio siihen tilanteeseen ei ole se, että sä romahdat.
Ja mä annan oman elämän esimerkin. Eli jos joku oli mulle tyly, jos joku vaikka sanoi mulle, tytötteli mua tai mä koin, että mua on mitätöity tai näin edespäin, niin mä menin heti sellaiseen ylivireiseen tilaan. Eli kun ajatellaan näitä eri vireystiloja, niin ylivireydessä on tämä taistele ja pakene reaktio. Ja sitten siellä alivireydessä on semmoinen jäätyminen, jähmettyminen. Eli mä menin tämmöiseen ylivireeseen, ja varsinkin, että itse oikein vähän niin kuin henkisestikin nyrkit pystyssä, että semmoinen puolustusmekanismi nousi melkein saman tien, tai oikeastaan saman tien, se on reaktio. Ja hyökkäys on paras puolustus, oli mun motto pitkään aikaa alkuraittiudella. Tänä päivänä, kun tulee sellainen tilanne, että joku sanoo mulle jotain epäystävällistä, arvostelee mua tai näin edespäin, niin mä huomaan, että mun syke nousee ja mä pystyn pysähtymään siinä tilanteessa, enkä mä lähde siihen vanhaan paniikkireaktioon. Ja toki niin kuin joskus tapahtuu silleen, että mä menen siihen reaktioon, mutta se menee nopeammin ohi. Eli mä oon huomannut sen, että ne ei jää enää pyörimään ne hermostolliset tilat vuorokausiksi, tunneiksi, vaan se menee ihan tosi nopeasti ohi. Niin kuin mä aina sanon, että kiitos ADHD-piirteen ja tämän temperamentin, niin mä kiihdyn 0–100 sekä hyvässä että huonossa. Mutta tänä päivänä mä pystyn jarruttaa sitä kiihtymystä. Myös hyvissä asioissa. Eli se tarkoittaa sitä, että kun mulle tulee esimerkiksi joku superhyvä idea, mikä mun pitäisi toteuttaa just nyt, niin jos se on joku isompi juttu, niin mä laitan sen mun to-do-listalle ja katson viikon päästä, että vieläkö se on ajankohtainen. Ja tämä tietysti auttaa sit siihen, että mulla ei ole 1100 projektia tuolla niin sanotusti vaiheessa. Ja tässä hermostollisessa ylivireys, alivireys ja sitten sinne keskellähän on se toleranssiikkuna, joka on tämmöinen optimaalinen hermoston tila, jossa on hyvä olla se tasapaino. Niin polyvagaalisen teorian on kehittänyt siis Stephen Porges, ja siinä puhutaan siitä hermoston kyvystä tuntea turvaa, tuntea uhkaa ja säädellä, meidän kyvystä säädellä meidän omaa hermostoa. Koska hermosto on autonominen, eli se tarkoittaa sitä, että se toimii automaattisesti. Siellä on olemassa sympaattinen hermosto, joka aktivoi meidän kehoa, ja sitten on parasympaattinen hermosto, joka taas rauhoittaa meidän kehoa. Ja kun sä muistat äsken, mä puhuin siitä optimaalisesta tilasta, semmoisesta hyvästä, rauhallisesta tilasta, jos me koetaan, että meillä on yhteys itseemme ja toisiin ihmisiin, niin se on se toleranssiikkuna. Niin meditaatio ja mindfulness terapia laajentaa sitä toleranssiikkunaa. Eli meille enemmän kehittyy, esimerkiksi niin kuin mulla just niin kuin mä kuvasin äsken, että ne triggeröivät asiat ei enää saa mua pois tolaltaan, tai sitten jos saa pois tolaltaan, niin mä palaudun nopeasti. Niin tämä tarkoittaa just sitä, että mä oon tehnyt itteni kanssa ihan helvetisti töitä, terapiaa, mindfulnessia, puhunut vertaistukiryhmissä, tämä kaikki laajentaa sitä toleranssiikkunaa ja vähentää sitä heilahtelua niiden ylivireys- ja alivireystilojen välillä, varsinkin sellaista holtitonta heilahtelua, liiallista heilahtelua, koska mehän heilahdellaan siinä välissä anyway päivän aikana. Ja sitten, että mikä sitä kaventaa sitä toleranssiikkunaa, niin on traumatausta, eli lapsuuden haitalliset kokemukset, ACE-luokitus, 10 eri traumatekijää, ja sitten tietysti se kehityksellinen trauma. Ja ei pelkästään se, että mitä traumaattista meille tapahtuu, vaan mitä meidän sisällä tapahtuu sen seurauksena, mitä meille tapahtuu. Eli me jäädään yleensä yksin niiden traumaattisten kokemusten kanssa. Yhteys aikuiseen on esimerkiksi lapsuudessa mennyt katki.
me ei pystytä puhumaan niistä asioista, tai jos me puhutaan aikuisille, niin aikuiset ei reagoi sillä tavalla, mikä olisi meille hyödyllistä. Eli ensimmäinen kohta oli tämä hermoston työ, keho oppii sen, että jokaiseen ärsykkeeseen ei tarvitse reagoida saman tien, ja ne reaktiot pehmenee, ne nopeutuu, se reaktiivisessa tilassa oleminen lyhenee. Ja nämä toipumisen näkymättömät tekijät, niin tulet huomaamaan, että nämä menee osittain päällekkäin ja limittäin. Ja näin se on tarkoituskin, koska eihän elämä ole sellaista, että ylipäätään niin kuin toipuminen olisi jotenkin erikseen ja sitten olisi elämä, tai että miten me toimitaan, niin se olisi jollain eri tavalla tai erillään siitä, että miten me toivutaan ja näin edespäin. Kaikki meidän elämässä vaikuttaa kaikkeen. Kaikki, mitä me ajatellaan, tehdään, tunnetaan, kaikki, mitä meidän hermostossa tapahtuu, kehossa tapahtuu, niin vaikuttaa sekä meihin että toisiin ihmisiin. Toisena pointtina on pienet valinnat. Ja jos sä mietit pieniä valintoja, niin nyt mä puhun erityisesti sellaisesta kohdasta, jossa tällaiset pienet pysähdykset, tällaiset niin kuin mikropysähdykset, katkaisee vanhan automaattisen tavan toimia. Ja pelkästään se, että se katkaisee sen automaattisen tavan toimia, niin muuttaa sun aivoja, okei? Okay? Ja rakentaa uutta tapaa toimia. Me voidaan vaikuttaa meidän aivoihin kahdella eri tapaa, ajattelemalla ja toiminnalla, ja toiminta on niistä tehokkaampi. Eli pienet arjen valinnat. No millä tavalla se voi näyttäytyä sitten ihan konkreettisesti? Eli se voi näyttäytyä esimerkiksi sillä tavalla, että sä et osta sokeria, vaikka sun tekee mieli. Okei, se on oikeasti niin kuin näin yksinkertaisia asioita. Että jos sä pystyt tähän vaikka niin kuin 1/10, niin onnittelut sulle siitä. Tai sitten jos joku laittaa sulle vaikka, sanotaan nyt, että sulla on tällainen läheisriippuvainen ihmissuhde, ja sitten sulla on vielä viestiyhteys eksään, jonka kanssa sä oot ollut toksisessa suhteessa, ja se laittaa sulle viestin, niin sä et vastaa siihen heti. Otat vaikka 5 minuuttia väliä tai 10 minuuttia ennen kuin vastaat. Tai sitten et vastaa ollenkaan. Laitat sen puhelimen pois. Et vastaa. Tai sitten ylipäätään, jos puhelimesta puhutaan, niin kun sä huomaat sen impulssin sellaisessa tyhjässä hetkessä, varsinkin jos sä koet tylsyyttä, sehän on ihmisille oikein sellainen punainen vaate tänä päivänä, tylsyyden kokemus. Et kun sä koet tylsyyttä, istut sohvalla, ei ole mitään tekemistä, ja sulle tulee se, huomaat sen reaktio, että miten se lähtee se käsi sinne kännykkää kohti, niin voi olla, että sä tarraudut siihen puhelimeen, mutta sä laitat sen puhelimen pois, vaikka sun mieli haluaisi paeta sitä tilanteesta. Haluaisi työntää sen tylsyyden pois, niin sä laitat sen puhelimen pois. Mulle tulee mieleen sellainen klassikko mun omasta elämästä, että milloin kun mä aloin huomaamaan tätä, että mun ei oikeasti, niin kuin, että ne on oikeasti niin pieniä ne valinnat, että jos mä vaan huomaan sen mielen äänen, mikä sieltä tulee, esimerkiksi kaupassa tämä, että oispa pullaa, varsinkin kun tiedätte silleen, että se pullan haju saattaa leijua siellä. Sitten mä huomaan, että miten mulla jo niin kuolaa alkaa tulla suuhun, kun mä vaan pysähdyn. Eli tulee ajatus, että oispa pullaa, pitäisikö ostaa pullaa. Niin siinä kohtaa, jos mä pystyn pysähtyä, niin mä hyvin harvoin ostan sitä pullaa, koska en mä halua syödä sitä. Mä en halua syödä sitä ensinnäkin, koska mulle tulee siitä sellainen tukkonen olo. Ja korvapuusti, joka oli mun aikaisemmin mulle sellainen niin kuin arjen huume, voi sanoa, niin tänä päivänä se alkaa närästää ihan perkeleesti. Mikä on todellakin hyvä syy olla syömättä sitä pullaa. Ja sitten kolmas syy on se, että jos mä syön sen pullan, joka kerta kun mulle tulee impulssi sen pullan syömiseen, ajatus siihen pullan syömiseen, niin todennäköisesti raippaan itteeni jatkuvasti sisäisesti. Eli haukun itteeni tyhmäksi, läskiksi, vääränlaiseksi, ällöttäväksi, inhottavaksi. Mä en halua sitä. Eli kun tulee ajatus, oispa pullaa, niin okei, pysähtyy, uteliaisuus, kiinnostaa. Mikäs tää on? Okei, se on vaan ajatus.
ei juma, mun ei tarvitsekaan toimia sen mukaan. Jee! Ja tämä on niinku yksi toipumisen perustaitoja, riippumisen perustaitoja, sellaisia supertaitoja, tiedätkö, että ei tarvitse lähteä toimimaan sen oman ajatuksen mukaan. Ja Judson Brewer, joka on hyvin tunnettu tällainen mindfulness- ja riippuvuuksien tutkija tuolla Jenkeissä, niin hän puhui siitä, että miten tällaisessa niin kuin, just, että tämmöinen niin kuin palkitsemiseen liittyvässä oppimisessa, eli mitä vahvempi positiivinen tunne, mitä isompi palkinto, niin sitä nopeammin me opitaan se. Mutta jos me ei toimitakaan sen mukaan, eli ei mennä sinne palkintoon, sinne pullaan, vaan pysäytetään se riippuvuuden noidankehä siihen, niin se vanhan tavan palkitsevuus heikkenee. Eli joka kerta, kun me ei reagoida automaattisesti tiedostamatta, niin se vanhan tavan palkitsevuus heikkenee. Me tehdään tietoinen valinta siitä, että me ei syödä sitä pullaa. Ja sitten jos me tehdään tietoinen valinta syödä se pulla, niin siltikin se on parempi kuin että me tiedostamatta kuljetaan. Koska kun me mennään tiedostamatta tuolla maailmassa, niin me ollaan sellaisessa vähän niin kuin uhrin asemassa. Meillä ei ole omistajuutta omaan elämään. Rajojen asettaminen on yksi myös näitä toipumisen perustaitoja. Rajojen asettaminen itselle ja muille. Minä en voi tehdä näin ja sinä et voi tehdä minulle näin. Se voi olla esimerkiksi näin ei sanominen itselle ja ei sanominen muille. Ja rajathan syntyy ensin sisäisesti, eli meidän ajatuksissa, meidän mielessä, ja vasta myöhemmin se alkaa näkyä ulospäin. Ja konkreettisia esimerkkejä voi olla sellainen, että jos sulla on esimerkiksi tällainen pelastajan rooli suhteissa tai työpaikalla, niin sä huomaat, tai sulle tulee tällainen ajatus, että mun ei tarvitse pelastaa tätä henkilöä. Toinen esimerkki voi olla tällainen, että jos joku ihminen yrittää meitä syyllistä, että mä oon sinun syy ja sinä olet vastuussa minun tunteistani, niin jos sä et ole oikeasti tehnyt mitään sellaista, että sä olisit tahallisesti ollut julma sitä toista ihmistä kohtaan, niin rajan asettaminen on sitä, että sä ymmärrät, että okei, noi on sun tunteita, kiitos ei, en ota sun ihanaa paskojen tunteiden lahjaa vastaan, voit pitää sen aivan itse, ole hyvä, hyvä näin, hoida itse oma tunnepakettisi, ja ne on sun tunteita ja ne on sun vastuulla. Nämä on mun tunteita ja nämä on mun vastuulla. Eli se sellaista tietynlaista niin kuin isompi kokonaisuus voisi olla se, että alkaa ymmärtää sitä, että missä minä lopun ja missä toinen ihminen alkaa. Eli minä olen tässä, nämä on minun tunteita, tämä on minun vastuu. Ole hyvä, kanna oma vastuu. Ja sitten nämä nyt kaikki esimerkit tosi vahvasti liittyy tällaisiin niin kuin ihmissuhdejuttuihin, mutta tämä rajojen vetäminen, sehän tulee ihmissuhteissa. No äskeisessä pulla-esimerkissä mä sanoin ei sille omalle halulle syödä sitä pullaa, että se voi olla myös sitä. Mutta tämmöinenkin, että jos joku ehdottaa vaikka, että tulisiko sä mulle muuttoavuksi, niin sen sijaan, että sä lähdet miellyttää sitä toista ihmistä ja lupaudut muuttoavuksi, vaikka sulla ei olisi aikaa ja jaksamista ja näin edespäin, niin sä otat aikalisän. Aikalisä on tosi hyvä tapa antaa itselle harkinta-aikaa ja miettiä rauhassa, haluatko sanoa kyllä vai ei. Mä oon ollut just tällainen kaikkeen lupautuva tyyppi. Ja se, että kun mä aloin sanomaan ei, niin se oli ihan tosi pelottavaa. Mutta mä tajusin, että mun on pakko tehdä se oman jaksamisen ja oman toipumisen takia. Että mä en voi elää elämääni enää miellyttäen toisia ihmisiä.
Ja jos mä nyt joskus menen sitten muuttoavuksi, niin se tarkoittaa sitä, että mulla on siihen aikaa ja mulla on jaksamista. Ja sitten tulee sellainen esimerkki mieleen, että joku aika sitten yksi tällainen, yhdessä ryhmässä yksi henkilö kertoi sitä, että miten hän on isossa muutoksessa, siis äärimmäisen isossa elämänmuutoksessa. Ja sitten mä kysyin häneltä, että ootko sä hakenut siihen mitään ulkopuolista tukea, niin hän suuttui siitä, että mä kysyin näin, ja hän koki, että mä olin holhosin häntä siinä tilanteessa. Jolloin mä tajusin saman tien, että hei, tämä on tämän ihmisen kipukohta, tämä osui nyt jonnekin tosi syvälle. Mä en todellakaan yrittänyt holhota häntä, vaan mä olin myötätuntoisesti, aidosti kiinnostunut siitä, että minkälaista tukea hän saa, koska mä olin aika varma ja olen aika varma ja nytten tiedänkin, että hän kyllä saa ulkopuolista tukea. Se oli sen verran iso elämäntilanteen muutos. Mutta mä tajusin siinä tilanteessa, että nyt tässä ei ole kysymys siitä, että mä oon tehnyt jotain väärää, vaan tässä on kysymys, toinen ihminen tulkitsee mua oman haavansa kautta ja sitä kautta hänessä triggeröityy asioita. Koska se reaktio oli niin vahva, niin se on hyvä osoitus siitä, että se ei liittynyt tähän päivään se reaktio, vaan se liittyy jonnekin menneisyyteen. Eli jos siinä on hysteriaa, eli jos se reaktio on kohtuuttoman vahva, niin sillä on historiaa, eli se liittyy johonkin aikaisempaan, ja yleensäkin ne menee sinne lapsuuteen. Ja mitenkä mä nyt tässä tilanteessa, koska sehän on aina kiinnostavaa, että miten tällaisessa tilanteessa voi kuitenkin sit myötätuntoisesti pahoitella sille toiselle, niin mä en missään nimessä sanonut, että anteeksi, jos mä loukkasin sua, koska hän loukkaantui. Hän sanoi sen, että hän loukkaantui. Ja jos mä sanon, että jos sä loukkaannuit, niin sit mä en ota vastuuta niiden omien sanojen vaikutuksesta. Mä pyysin anteeksi sitä, että mun sanat sai aikaan, tai mä pahoittelin sitä, että ne sanat sai aikaan hänellä niin vahvan tunnereaktion. Enkä mä ruvennut selittää, että se ei ollut mun tarkoitus, koska se on ihan sama sille toiselle, mikä se tarkoitus on vai ei. Toivottavasti ihmiset luottaa siihen, että varsinkin ystävät ja tuttavat sille, että mä en halua niitä tahallisesti satuttaa. Mutta joskus meillä on se haava sellainen, joka kertoo meille, että maailma on vihamielinen, muut ihmiset on vihamielisiä. Ja silloin me ajatellaan, että meidän hyvät ystävät tai läheiset myös tekee pahan pahuuttaan asioita. Niin kuin huomaatte, näihin liittyy monesti tällaisia aika diippejä juttuja kuitenkin loppujen lopuksi, nämä on niin kuin pintatason ilmiöitä, mutta sitten, että niin kuin ne työstää asioita paljon syvemmällä. Hyvin monet traditiot ja terapiasuuntaukset ja näin niin puhuu mielikuvaharjoittelusta. Ja esimerkiksi se voi olla sellaista, että me harjoitellaan olemaan itsellemme ystävällisiä tekemällä rakastavan ystävällisyyden harjoituksia ja toisia kohtaan ja sitten niin kuin kaikkia ihmisiä kohtaan kuvittelemalla ihmisiä meidän eteen ja olemalla heille ystävällisiä. Mutta sitä mielikuvaharjoittelua voi myös tehdä sillä tavalla, että mielessään käy läpi niitä tilanteita, missä sitä eitä sanoo. Ja aina on kiinnostavaa se, että kun sä sanot sen ei sun mielessä, niin mitä sun kehossa tapahtuu. Eli sä voit harjoitella sitä, että tältä se tuntuu mun kehossa, kun mä vedän rajan. Ja miltä se tuntuu, kun sä sanot kyllä sellaiseen asiaan, mihin sä et haluaisi sanoa. Että tässä on ero. Sitten sä voit aina palata siihen sun kehoon. Sä voit tunnustella sellaisessa tilanteessa, missä sä oot valinnan edessä, että kumpiko on läsnä tällä hetkellä. Onko se, että mä sanon kyllä tai ei, oikeasti vapaasta tahdosta, vai onko siellä taustalla sellainen, että mä haluan miellyttää?
Ne tuntuu erilaiselta kehossa. Sitten neljäntenä tulee tunteiden sietäminen, joka on mun sellainen niin kuin, rakkauslapsi, voisiko sanoa, tässä toipumisen tiellä ollut. Ja eikä vähiten sen takia, että mun temperamentti on sellainen good vibes only. Et kato, kun vaan sutastaan kaikki paska tuonne maton alle, kun sitä ei näy, niin sitä ei ole olemassa. Ei tarvitse käsitellä. Niin sen takia mä oon joutunut tietoisesti lähteä pysähtymään niissä tilanteissa, missä mä huomaan, että aha, tässä on nyt jotain sellaista, mitä mä en suostu kohtaamaan, ja alkaa sietää niitä tunteita. Eli me harjoitellaan tunteiden sietämisessä, me harjoitellaan sen epämukavan tunteen ja niiden kehollisten tuntemusten ja todennäköisesti myös niiden ärsyttävien tai pelottavien ajatusten kanssa olemista ilman, että me turvaudutaan näihin klassisiin pakokeinoihin, jotka on siis välttely, itsen syyttäminen, itsesääli ja muiden syyttäminen. Eli me harjoitellaan vastuun ottamista omista tunteista sillä, että me siedetään niitä epämukavia tunteita. Ja tämä tarkoittaa sitä esimerkiksi, että kun itku nousee, niin sä et työnnä sitä pois. Monesti me jotenkin ajatellaan, että nyt ei ole oikea aika itkeä tai se on jotenkin hävettävää, mä en halua näyttää omia tunteita tai sitten kun mä olen lomalla, niin sitten mä annan itselleni aikaa surra. Okei. No siis tähän nyt ei tarkoita sitä, että me aina kun meillä tulee joku tunne, niin meidän pitäisi heti saman tien ottaa käsittelyyn ja unohtaa kaikki muu. Ei todellakaan. Mutta se, että jos siellä on taustalla jotain sellaisia niin kuin vahvoja uskomuksia, että en voi näyttää heikkoutta niin ihmisilleen, he hylkäävät minut, niin nämä on hyvä jossain vaiheessa toipumista kaivaa ja miettiä, että minkä takia, mikä sen blokkaa sen itkun. Miksi sä työnnät sen pois sen itkun, kun se nousee? Koska itkuhan on sitä, että kun yhteys rakkauteen on katkennut, niin se liittyy siihen suruun. Toki voi olla sellaista manipuloivaa itkua, sellaista voi olla pienen lapsen itkua tai mitä on, mutta se, että niin kuin varsinkin semmoinen kosketukseen liittyvä itku ja sit siihen, että niin kuin oikeasti on helvetin surullista esimerkiksi se mun elämässä, että mä oon niin ison osan mun elämästä käyttänyt päihteitä. Se on oikeasti ihan helkutin surullista. No sitten tämmöinen hyvin yleinen, että ahdistusta aletaan lääkitä alkoholin, sokerin tai somen kautta tai puuhastelun kautta. Ja sen sijaan, että sä lähet sinne puuhasteluun tai mikä se nyt onkaan se sun pakenemiskeino, niin sä annat sen tuntua sen ahdistuksen. 30-90 sekuntia ne tunteet kestää, jos me ei lähdetä ruokkiin niitä meidän ajatuksilla tai toiminnalla. 30-90 sekuntia. Tänään viimeksi oli sellainen terapia-asiakas, joka suostui kohtaamaan sen tunteen. Sitten se oli vähän päästä, mitä tapahtui, minne se hävisi. Ja uskomus oli siellä, että tämä ei lopu ikinä, tämä kestää ikuisesti. Mutta tämähän ei ole siis aikuisen uskomuksia, eikö niin? Me aikuisina tiedetään, että ne tunteet menee ohi. Jolloin voi olla hyvä kohta kysyä, että minkä ikäinen osa minua uskoo, että tämä tunne kestää ikuisesti. Huomaat, että taas mennään vähän diippiin. En mä osaa tehdä näitä silleen niin kuin pinnallisella höttötasolla. Kevyyttä kuunneltavaa. Riippuvuudesta raittiuteen podcast. Traumat, riippuvuudet, syvä pääty. No ei ehkä. Yes. Ja sitten esimerkiksi yksinäisyyden kokemus, kun se nousee, niin sä hengittelet sen läpi. Sä istut sen kanssa. Joskus asiakas kysyy, että mitä se tarkoittaa, kun istuu sen tunteen kanssa. Se tarkoittaa sitä ihan konkreettisesti, että istut sun persuksille, hengität sen tunteen, oot sen tunteen kanssa siinä. Eikö sun tarvitse millään tavalla hengittää syviä hengityksiä? Senkö vaan muistat hengittää? Koska heti kun sä rupeat hengittää syviä hengityksiä, niin siinä saattaa olla sellainen pieni henkisen ohittamisen kohta. Että sä yrität sillä hengityksellä sivuuttaa sen tunteen. No, mä näin tällä viikolla ihan siis toissa yönä jo ihan järkyttävää unta, tiettekö te? Ja
Mulla oli ollut siinä edellisenä päivänä hieman taas tällaista taloudellista ahdistusta ja olin katsonut yhtä sellaista TV-sarjaa, jonka nimeä en tässä sano, mutta jossa oli tällaista niin kuin vankilaa ja päihteiden käyttöä ja tällaista ja ahdistusta ja näin. Vielä katon lisää siihen oman ahdistuksen päälle, niin sitten yöllä mä näin sellaista unta, että mä olin Venäjällä. Ja tämä ei ole nyt millään tavalla siis niin kuin mikään rasistinen juttu tai tällainen, mutta nyt suomalaisena tällaisessa maailman ajassa niin Venäjä mulle jonkinlaista uhkaa, ahdistusta herättää, että mitä tuolla rajan toisella puolella tapahtuu ja ylipäätään tässä lähinaapurustossa. Niin olin siis siinä unessa Venäjällä ollut bilettämässä edellisen yön. Tiesin aamulla, olin siis siinä unessa krapulassa ja vierotusoireessa. Olin siis vetänyt viinaa ja jotain aineita. Ja piti lähteä takaisin Suomeen. Mun lento oli lähdössä, mutta mä en löytänyt mun kenkiä enkä muita kamoja. Joten kun mä olin jossain sellaisessa kämpässä, missä porukka heräili sitten edellisen illan bileiden jäljiltä. Semmoinen, no ne, joilla on juomatausta, niin tietää sen, että minkälaista se on, ja sitten sä yrität etsiä niitä kamoja sieltä, ja sä haluaisit lähteä sieltä jo helvettiin ja näin edespäin. No mutta siellä mä kaivelen niitä kamoja, ja en löydä niitä kenkiä, ja pitäisi mennä, ja puhelin onneksi löytyi sillä lailla, että mä pääsin sinne lentokentälle, ja sitten mulla oli passi, että se, ja sitten mä huomaan siinä matkalla, että mulla on jonkun toisen henkilön passi. Ja se toinen henkilö oli sellainen, mä tiesin siinä unessa, että hän on tosi julma rikollinen. Ja mä tiesin, että jos mä jään sen passin kanssa kiinni siinä rajalla, niin mä joudun vankilaan. Siis niin kuin tällaista kamaa oli siinä paineessa. No, kun mä heräsin aamulla, niin mä olin ihan hajalla. Se ahdistuksen tunne se valuu sieltä unesta siihen mun aamupresenssiin, mikä muutenkaan ei ole sellainen päivänsädemäinen, vaan sellainen sille negative vibes only. Ja sitten mä oon nyt tehnyt sillä lailla, että saman tien kun mä herään aamulla, niin mä teen sit meditaation siinä samalla, koska siinä vaiheessa mä en ole vielä kerännyt saada maailmasta just niin kuin kännykästä kaikkea sitä inputtia, mitä sieltä tulee, jolloin mulla on tosi vaikea keskittyä, niin sen takia, että mä teen sen meditaation saman tien. No, mä sitten makasin siinä rupesin tekemään sitä medistä ja mä ajattelin tehdä hengityksen tarkkailun meditaatio ja rupesin laskea siinä niitä uloshengityksiä ja sitten mä olin se, että ei helkutti. Ei näin, ei näin. Että Susanna, nyt sä yrität ohittaa sen fiiliksen. Ja kun mä tajusin sen, niin mä tajusin, että se ahdistuksen tunne on se, minkä kanssa mun pitää olla siinä. Jotenka mä annoin sen kaiken sen unikuvasto pyöryy mun mieleen. Ja sitten se toi mukanaan ne tuntemukset mun kehoon. Todella epämukavaa, ahdistavaa. Sitten mä vaan olin niiden kanssa. Ja se oli varsinkin tässä vatsan seudulla. Tässä vatsan seudulla tuntui vähän niin kuin semmoinen niin kuin, jotenkin semmoinen kova panssari. No, sitten mä kysyin itseltäni sellaisen kysymyksen, mitä kysytään mun terapiasuuntauksessa monesti näiltä kehon tuntemuksilta, että jos se kehon tuntemus saisi puhua, niin mitä se sanoisi? Ja vastaus oli, että juokse pois. Ja samassa mun päässä yhdistyi, että joo, mulle alkoi tulla muistoja mieleen mun lapsuudesta, ja samassa tämä yhdistyi, ankkuroitu sinne jonnekin lapsuuteen. Ja mä en ole ihan nyt päässyt sen juureen vielä, mulla on ensi viikolla tulossa terapia, niin mä käyn siellä tämän läpi vielä, mutta se ahdistus helpotti, kun se pääsi sanoa sen, mitä sillä oli sanottavaa, ja mä suostuin sen kohtaamaan. Ja tämä on toki sellaista tunnetyöskentelyä, että mitä mä pystyn tekemään 22 vuoden raittiudella, 16 vuoden mindfulness-meditaatio-taustan jälkeen, omien terapeuttiopintojen jälkeen käytyäni pitkät terapiat. Tämä ei välttämättä ole sulle mahdollinen, mutta tämä voi olla semmoinen jonkinlainen ajatus siitä, että miltä se voi joku päivä näyttää, vaikka vuoden päästä tai sitten 7 vuoden päästä.
Ja tämähän on yleisesti tieteessä tunnustettu, todistettu tosiasia, että tunteen kohtaaminen, kun me suostutaan kohtaamaan sitä, niin se kasvattaa meidän hermoston kapasiteettia. Eli just se, että se toleranssiikkuna, ää, me pystytään palaamaan siihen toleranssiikkunaan, siihen levolliseen yhteyteen helpommin, kun me ollaan terapiassa mindfulnessin kautta treenattu näitä taitoja. Sitten mennään seuraavaan klassikkoon. Nyt mä en enää sano, että tämä on tärkeä ja tämä on supertaito, koska musta tuntuu, että nämä kaikki on sellaisia. Sisäinen dialogi. Eli kun me tullaan toipumisen tielle, todennäköisesti siellä jo riippuvuudessa, mikä se sun haitallinen toimintamalli, käyttäytymismalli on ollutkaan, ajatusmalli, niin siihen on liittynyt paljon sellaista kriittisyyttä, häpeätä, vastustusta, eli tällaista negatiivista sisäistä puhetta, sellaista rankasevaa, sanoinko jo mitä töivää, mutta sellaista saatte kiinni, mitä tarkoitan, eli sisäinen kriitikko. Ja miten me voidaan lähteä muuttaa tätä sisäistä puhetta lempeämmäksi? Konkreettisia esimerkkejä voi olla sille, että miksi mä oon näin vajaa. Esimerkiksi sä et osaakaan toimia sillä tavalla, kun sä oot halunnut, kun sä tietäisit. Niin kuin monesti me tiedetään, miten pitää, mutta sitten kun se tilanne tulee, niin koska siihen tulee tunteet mukaan, niin sitten me ei osatakaan. Ja sitten me ollaan, että miksi me ollaan tällaisia. Niin jos sen pystyy kääntämään siihen, että hei, että tässä harjoitellaan. Että toipuminen on treeniä. Se on uusien taitojen oppimista. Tai sitten sellainen, että varsinkin mulle työriippuvaisena oli se, että mä oon tosi huono, että kun mä en saa aikaiseksi. Ja mulle se oli viesti siitä, että mä oon kuormittunut. Hei, mä oon kuormittunut. Mitä mä oikein tartteen tässä hetkessä? Ja aina kun sä kysyt itseltäsi, että mitä sä tartteet, niin se puhe on muuttunut todella, todella ison loikkauksen positiiviseen suuntaan. Tai sitten tällainen, että mun on pakko jaksaa. Niin tässä just se pieni rajan vetäminen. Ei tarvitse. Ja sitten vielä yksi askel eteenpäin. Mulla oikeasti hei lupa levätä. Ja monesti se, että kun se tulee se sisäinen kriittinen ääni, niin meidän ei tarvitse edes yrittää muuttaa sitä positiiviseksi, vaan se, että jos se on neutraalia, jos me saadaan se poikki, niin se on jo iso askel. Iso, hyvä, positiivinen askel. Siitä puhumattakaan, että sä edes tiedostat sen, mitä sun päässä liikkuu. Hei, mulla on ainakin suuri osa elämässä on mennyt silleen, että ei mitään. Mä oon vaan toiminut automaattisesti sen mukaan, mitä mun päässä pyörii, huomaamatta, että mitä siellä pyörii. Mulla on esimerkiksi sellainen viime aikoina aika paljon miettinyt syyllisyyttä ja se, että niinku monessa asiassa mä koen syyllisyyttä, että on mun syy. Ja kysymys on siitä, että se, että mä otan sen syyn itselleni, niin mitä se mulle tekee? Mietipä ihan hetki, mitä sulle tekee se, että sä otat sen syyn? Sehän suojelee sua, se on selviytymiskeino. Eli kun me löydetään se syyllinen, niin asiat on jollain tapaa kontrollissa. Ja sitä paitsi niin kuin meidän lapsuuden perheessä, jos me oltaisiin syytetty meidän vanhempia, että ne on esimerkiksi, että jos sun vanhemmat ei ole pitänyt susta huolta, niin jos olisit syyttänyt niitä, että ne on epäpäteviä vanhemmiksi, niin miten lapsi pystyy selviytymään sellaisessa? Ei lapsi pysty, vaan lapsi kääntää sen aina itteensä, koska se on hengen vaarallista kuvitella, että vika on noissa aikuisissa. Lapsi ei voi vaan lähteä ja hylätä niitä vanhempia. Lapsi on riippuvainen vanhemmista tai niistä huoltajista. Eli se, että niin kun mä otan syyn itselleni tai syytän jotain toista siitä asiasta, niin se on selviytymiskeino.
tapa kontrolloida. Ja sitten jos mä saan siihen kohtaan, että hei, eihän tämä ole kenenkään syy, eikä mun tarvitse hakea syyllistä. Ja sitä kautta niin kuin löytää sellaista niin kuin sisäistä lempeyttä. Ja se oikeasti niin kuin, se on semmoinen niin kuin, se sisäisen lempeyden ilmapiiri. Se on niin kuin ilmapiiri, että se on niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen, joka läpäisee kaiken meidän toipumisessa. Kun se vaan sitä treenaa ja se alkaa aktivoitua, niin se läpäisee kaiken meidän toipumisessa. Se muuttaa kaiken. Se on oikeasti ihan todella radikaalia puhua itselleen ystävällisesti. Ja tästähän tietysti puhuu Kristin Neff ja Christian Kermer itsemyötätunnosta, miten se sisäinen puhe vaikuttaa itsesäätelyn käyttäytymiseen, miten se on tärkein vastalääke häpeätä vastaan tai häpeän kanssa työskentelyssä vastaan. Mä niin kuin jotenkin tämä vastakkainasettelu, että se ei välttämättä toipumisessa ole hirveän hyvä, että me asetetaan omia sisäisiä puoliamme vastakkain, vaan se, että kaikki puolet saa olla. No sitten olisi vielä pari, eli vanhojen roolien välimaaston sietäminen. Eli kun sä alat muuttua, niin sä et ole enää vanha sinä, mutta sä et ole kyllä vielä se uusikaan. Ja mikä se uusi on, koska on kysymys prosessista, mehän mennään koko ajan eteenpäin. Ei ole mitään sellaista staattista, mihinkä me tullaan ja sitten siihen jäädään. Mutta kun me ollaan siinä välitilassa, niin se tuntuu oudolta, se voi tuntua ihan tosi turhauttavalta. Ja tässä voidaan palata mielessä siihen, mitä mä puhuin noitten siitä ei-sanomisesta. Koska esimerkiksi työpaikalla, jos sä oot aikaisemmin organisoinut kaiken ja muut odottaa sitä ja sä et teekään sitä, niin miten sä pystyt olemaan sen epämukavuuden kanssa, joka siitä nousee, eli olemaan siellä roolien välimaastossa. Tai että kun on joku konflikti, missä sä oot ollut se selvittäjä, tai sä oot se riidoissa, joka menee aina pyytää ekana anteeksi, kun sä et enää teekään niin. Kun sä huomaat sen, että itse asiassa tuon toisenkin pitää ottaa vastuu omista tunteista, että mä en ole ainut, joka tässä automaattisesti menee selvittelemään näitä asioita ja sovittelemaan, pyytämään anteeksi. Tai että kun sä et enää hae hyväksyntää niillä vanhoilla tavoilla, kun sä et enää miellytä ihmisiä, niin mitä siinä välissä tapahtuu, siinä välimaastossa? Sen sietämistä. Ja mun elämästä sellainen esimerkki, että tämä vaihe on ollut tosi hämmentävä ja monestihan ne muut alkaa vastustaa sitä sun muutosta, koska ne on niin tottunut niihin palveluihin, mitä sä niille tarjoat, tai siihen sun rooliin, että missä sä oot. Ja kun sä muutat sun roolia, niin sehän paljastaa myös monesti niille toisille ihmisille, miten niiden rooli ei ole terve tai on toksinen tai on jotenkin kyseenalainen. Ja mulla esimerkiksi tuolla opettajan työssä kävi sillä tavalla, että ihmiset alkoi vastustaa sitä, kun mä rupesin vetämään rajaa, että mä en enää suostukaan tekemään. Ja mä en enää ollutkaan tilanteissa se pelastaja, joka hoitaa hommat, mutta mä en myöskään tiennyt, että kuka mä olisin ollut ilman sitä. Ja se oli oikeasti pelottavaa, kun mä en tiedä, että kuka mä olen ilman tätä, ilman sitä tiettyä roolia. Ja jos mä mietin niin kuin niitä vaiheita, niin mulla se pelastajan roolista, sellaista miellyttäjän roolista vapautuminen alkoi kyllä automaattisesti ehkä vasta siinä kohtaa, kun mä menin terapiaan. Ja sitä aloin harjoitella omien rajojen vetämistä. Ja se, että mä kuvittelin aikaisemmin, ja välillä kuvittelen kyllä vieläkin, ihan puhuisin höpö, jos ei olisi jos sanoisin, että olen ihan täysin muuttunut, mutta monesti minä ajattelen, että minä tiedän, mikä on parasta esimerkiksi toiselle ihmiselle. Että jos me ajatellaan tällaista pelastajan roolia, että minä tiedän, mikä on parasta.
Mutta sitten, että niin jos mä pääsen siihen, että mä en oikeasti tiedä, että mikä sen toisen ihmisen tie on, ja se, että se on vastuutonta ja epärehellistä sille toiselle ihmiselle, jos mä kannan vastuun sen puolesta. No työelämässä sitten se, että mä miellytin sillä tavalla, että mä otin niitä hommia itselleni, niin porukka reagoi siihen. Musta käytiin valittaa esimiehelle, että kun mä oon niin tyly, että kun mä en enää otakaan niitä hommia. Mutta siellä mä sitten istuin puhuttelussa ja sitten mä vähän pehmensin sitä tapaa, millä mä kieltäydyin, koska se mun ensimmäinen reaktio oli näin, ei. Mulla oli pakko tehdä se niin vahvasti, koska mä en osannut muuta. Se oli ensimmäisiä kertoja, tai ensimmäinen paikka, missä mä oikeasti harjoittelin sitä. Eli se meidän vanha identiteetti, tiede taas täällä taustalla, että vanha identiteetti alkaa purkautua ennen kuin se uusi muodostuu. Tähän tapahtuu mindfulnessin siinä prosessissa, että jos alkaa treenaamaan tiedostamista, hyväksymistä, lempeyttä, esimerkiksi riippuvuudesta raittiuteen menetelmä perustuu tähän, että me lähdetään purkaa sitä vanhaa identiteettiä ja se uusi alkaa muodostua. Eli sieltä vanhasta identiteetistä sellainen riippuvainen uhri, haavoittunut lapsi, oman elämän ladybossiksi, tai mikä se onkaan sulla, oman elämän kulkija, että sä oot siellä bussissa, missä on sun kaikki sun puolet istumassa, että kuka siellä on se, joka on siellä ajajan paikalla, kuskin paikalla. Että onko siellä se sun viisas aikuinen vai onko siellä se haavoittunut lapsi. Integraatiosta puhutaan kanssa, että ne kaikki puolet saa olla, että me hyväksytään kaikki puolet itsessämme. Me voidaan kuunnella niiden viestiä ja ottaa ne tähän kainaloon, mutta meidän ei tarvitse enää toimia niiden viestien mukaan, mitä ne kantaa mukanaan, ja kantaa sitä raskasta taakkaa. Okei, sitten vielä viimeisenä on tällainen vääränlaiset päivät. Eli kun meille tulee niitä päiviä, jolloin tuntuu, että me oikeasti vedetään nyt varmaan useampi askel taaksepäin. Ja Fischerin muutoskäyrä, en tiedä kuinka monelle on tuttu, niille, jotka on riippuvuudesta raittiuteen menetelmässä mukana, niin te tiedätte sen, että toipuminen ja elämä ylipäätään, mikään muutos ei ole sellaista, että me lähdetään pisteestä A ja sitten päästään sinne pisteeseen B, että se on näin suoraviivasta. Ei, vaan muutoksessa tapahtuu, siellä on notkahduksia, jotka tuntuu takapakeilta. Välillä saattaa olla, että se tulee sellaisia oivalluksia, eli se muutos onkin nopeampaa, se tapahtuu vähän niin kuin sellaisia harppauksia, mutta yleensäkin se on sellaista hyvin, hyvin pientä näpertämistä, niin kuin tässä nyt näitä esimerkkejä on ollut, että minkälaista näpertämistä se on se toipuminen. Totuus on se, että sä et tule ikinä palaamaan siihen pisteeseen, mistä sä lähit. Sä et tule ottaa takapakkeja, koska sä saat jokaisesta vastoinkäymisestä, sä saatat jämähtää väliaikaisesti paikoilleen, se on totta. Mutta jos sä pystyt ottamaan ne takapakit sellaisena opinkappaleena, ja älä nyt mene toiselle sanomaan tätä, että sun pitäisi oppia tästä, koska se on henkistä väkivaltaa. Mutta jos sä itselle sanot sen, että okei, että mikä tässä on se juttu, että mikä mun pitää oppia. Eli esimerkiksi retkahdus. Jokainen retkahdus on sulle oikeasti kullan arvosta todistusaineistoa siitä, että mitä sä teet ensi kerralla eri tavalla. Eikö niin? Mitä enemmän sä raippaat itseäsi retkahtamisesta, niin sitä todennäköisemmin sä retkahdat uudestaan, koska se raippaaminen tuo mukanaan sen häpeän ja ne muut haastavat tunteet, jota sä alun perinkin pakenit sinne riippuvuuteen. Se on oikeasti näin yksinkertaista. Ja se, että jos sä pystyt vähän lempeämmin suhtautumaan, tai ainakin lopettaa sen itsesi raippaamisen silloin, kun sulla on vaikeeta. Koska vaikka se tuntuu takapakilta, niin siellä kulisseissa sun hermosto tekee töitä koko ajan. Ja niitä on niin monia kohtia, jossa sä voit tämän oivalluksen tuoda
Ja se vääränlainen päivä saattaa ilmetä sillä tavalla, että sulla nousee ärtymystä ilman syytä. Voi olla, että ne vanhat impulssit toimia tulee takaisin, mutta sä et enää toimi sen mukaan. Tai sitten voi olla, että sulla nousee sellaista epämääräistä levottomuutta, vaikka elämässä ei olisi mitään vialla. Mulla on tullut itselläni niin monessa kertaa tässä toipumisen tiellä sellainen, se ei ole fiilis, mutta se on sellainen ajatus, että mä oon epäonnistunut. Ja sitten kun mä oon jälkikäteen pysähtynyt ja katsonut sitä tilannetta, niin sellaisesta kohdasta on lähtenytkin joku aivan uudenlainen tapa toimia. Että siitä on niin kuin avautunutkin uudenlainen ovi, ja vasta jälkikäteen mä oon huomannut, että ne on ollut itse asiassa niitä kohtia, just se, että kun mä oon niin kuin joutunut ponnistelemaan, että mitkä on ollut semmoisia, kun puhutaan näin, että kun tulee esteitä, että se voi olla oikeasti niin kuin este, tai sitten se voi olla ponnahduslauta eteenpäin. Eli jälkikäteen mä oon tajunnut, että itse asiassa tämä oli todella tarpeellinen juttu, että mä kävin tämän jonkun tunteen tai tilanteen läpi, joka oli ihan helkutin epämukavaa, koska loppujen lopuksi se auttoi mua pääsemään eteenpäin toipumisen tiellä. Eli sellaisia hetkiä, missä sä joudut pinnistelemään. Ja monesti se pinnistely on sitä, että sä et toimi enää sen vanhan mallin mukaan. Ja tämä on edistystä, vaikka se tuntuu pahalta, ahdistavalta, ärsyttävältä, pelottavalta, niin se on edistystä. Sun keho, mieli ja tunteet saa ihan älyttömän hyvää treeniä. Ja nyt mä en sano, tämä ei tarkoita sitä, että ole masokisti ja hakeudu haastaviin tilanteisiin sun elämässä. Ei todellakaan, vaan se, että on ok tuntea haastavia tunteita, niillä on tehtävä meidän elämässä. Ja sitten toisaalta, kun oli näitä tällaisia niin kuin matalia pohjia, niin sitten oli myös niitä tosi vahvoja, hyviä tunteita. Ja nekin tuntui välillä pelottavalta. Ja nyt mä oon huomannut se, että mulle sopii semmoinen aika kuitenkin suhteellisen tasainen elämä, semmoinen tasapainoinen elämä. Eli tällainen tunteiden vaihtelu ja se, että ne vahvat tunteet tuntuu vahvoilta, niin se kuuluu asiaan. Esimerkiksi toi Lemke puhuu siitä, että meidän hermosto heiluu siellä muutoksessa. Siellä tapahtuu isoja heilahduksia ennen kuin se säätely vakiintuu. Se kuuluu asiaan, sä et ole millään tavalla vääränlainen tai viallinen. Ja sitten ihan muutama sana siitä kaiken tämän päälle, että mistä mä oon saanut apua tähän, mikä on mulle niin kuin kaikista työkaluista se tärkein, niin se on mindfulness, eli tietoisuustaidot. Koska mindfulnessin kautta mä oon saanut avaimet itsetuntemukseen, itsesäätelyyn ja toiminnanohjaukseen. Tiedostaminen, mikä sitä kautta on tullut, niin on saanut mulla näkyviin ne hetket, joissa mä oon aikaisemmin toiminut automaattisesti. Eli kun mä aikaisemmin toimin automaattisesti, niin nyt se ikään kuin se tila siinä reaktion tai triggerin, eli sen laukaiseman tekijän mun reaktion välillä, se on venynyt. Se on luonut mulle valinnan mahdollisuutta. Niin kuin Viktor Frankl, logopedian keksijä, sanoo, että triggerin ja reaktion välillä on olemassa tila, ja siinä tilassa on meidän vapaus. Ja nyt mä puhun tästä ihan samasta asiasta. Ja se on tyyppi, joka on ollut siis Auschwitzissa. Ja puhuu siitä, että miten sulla on aina mahdollisuus valita sun oma asenne. Jos et mihin muuhun pysty vaikuttaa. Niin se, että niin me ollaan kuitenkin sen verran etuoikeutetussa elämäntilanteessa kaikki siihen verrattuna, niin jos hän sanoo, että pystyy valitsemaan, niin silloin mä sanon, että kyllä niin kaikki pystyy valitsemaan.
Eli mä huomasin esimerkiksi sen ahdistuksen, miten se nousee, ennen kuin mä tartuin sinne pakokeinoon. Mä tajusin, että tässä on nyt se, että mä todennäköisesti lisään sitä mun ahdistusta, jos mä tartun siihen pakokeinoon. Tai sitten, kun mä oon miellyttämistilanteessa, niin mä huomasin, miten mun keho jännittyy, miten se valmistautuu sellaiseen johonkin performanssiin. Tai mä huomasin esimerkiksi sen, että miten mulla nousi tilanteissa pelko, ja sitten sitä kautta tuli näitä ajatuksia, että mä lähdin syyttämään itteeni tai toisia ihmisiä. Ja mindfulnessissa on just myös tämä, että tunteiden ja ajatusten välinen ketju alkaa höllentyä ja katketa. Eli ei tarvitse toimia enää omien ajatusten mukaan. Ja mindfulness on tuonut mulle sellaiset työkalut, että mä oon oikeasti alkanut nähdä omaa toimintaa sisältäpäin. Ja kun mä aloin nähdä asiat tai aloin nähdä asioita, en mä nyt aina huomaa, kun mä menen tuolla pääkolmantena jalkana, mutta aloin huomata asioita, niin sitä mukaan koko ajan enemmän ja enemmän mä oon saanut enemmän valtaa mun elämään. Mä en ole enää voimaton. Mä en ole enää voimaton mun elämään nähden. Tarkoittaen sitä, että mä teen aktiivisesti joka päivä valintoja. Ja mitä niistä valinnoista seuraa koko maailman mittakaavassa, toisten ihmisten mittakaavassa, niin sitähän mä en tiedä. Mutta voimaton mä en enää ole. Ehkä mä oon voimaton esimerkiksi luonnonvoimia kohtaan, mutta se, että mä teen päivittäin elämässäni tietoisia valintoja, eli omaan elämääni nähden mä en ole enää voimaton. Ja jos me katsotaan aivojen tasolla, niin mindfulness vahvistaa muun muassa aivojen etuotsalohkon toimintaa, mikä on täällä otsan alapuolella, jossa on järkiajattelu, toiminnanohjaus ja tunteiden säätely. Ja tämä meidän aivojen osa vaimentaa amygdalaa, joka on siis mantelitumake, tuolla meidän aivojen syvissä osissa se osa, mikä on ollut meillä luolamiehestä lähtien. Tämä on siis uusia osia, nämä aivojen etuotsalohkot ja näin edespäin. Mutta se amygdala on siis siellä syvällä aivoissa, joka reagoi, se ei ajattele, se reagoi, taistele, pakene, jäädy. Sen lisäksi tämä aivojen etuotsalohkon kehitys muun muassa parantaa interoseptiota, mikä on kyky tunnistaa kehon signaaleja, eli just niitä hermoston muutoksia, sitä, mitä mun kehossa tapahtuu, ja sehän on se, mitä me kutsutaan tunteiksi, niin ne on niitä kehollisia ilmiöitä. Ja tässä on vaan ihan nyt siis niin kuin pieni osa siitä, missä mindfulness meidän aivoja vahvistaa, koska se vahvistaa niin monessa asiassa. Eli tässäkin on kysymys taidoista, on kysymys toipumisen taidoista. Kaikki, mitä sä ajattelet, kaikki, mitä sä teet, muuttaa sun aivoja. Eli se, mihin sä keskityt, kasvaa. Toivottavasti sait tästä jaksosta uusia tipsejä sun toipumiseen ja ymmärrystä siitä, että itse asiassa toipuminen koostuu niin suuresta määrästä erilaisia asioita, jotka on yhteydessä toisiinsa. Se on vähän niin kuin sellainen asioiden verkosto. Ei ole yhtä asiaa, tai on käsite toipuminen, mutta mitä se sisältää, ja se sisältää ihan hirveästi. Ja Hani, mä haluan sanoa vielä sulle sen, että vaikka susta tuntuisi, että sä jäkität paikoillaan, että sä menet taaksepäin, niin sä menet eteenpäin ihan saletisti. Muutosta tapahtuu sinusta huolimatta. Kato sun edistymistä kuukauden päästä, vuoden välein tai 7 vuoden välein, niin kuin Dalai Lama sanoo. Ja kerro mulle, että mitä on tapahtunut. Tässä kaikki tällä kertaa. Palataan ensi vuoden puolella. Moi moi! Kiitos kun olit mukana.
Voit nyt onnitella itseesi, sä oot tehnyt toipumisen teon, kun valitsit kuunnella tämän podcastin. Jos sua kiinnostaa kuulla lisää, ota ihmeessä podi seurantaan ja samoin mun somekanavat, ne löytyy tuolta kuvauksesta. Kuullaan taas ja muistetaan hengitellä.